Velcast on jälleen kokoontunut pieneen gallialaiseen kylään. Kami Sapanen, lähetyksemme Asterix, on jälleen juonut kulauksen taikajuomaa ja vakituinen vieraamme Metusalem tippui jo pienenä taikajuomapataan, eli hän ei tarvitse minkäänlaista rohkaisua. Tervehdys sinne Etelä-Karjalaan. Hei vaan ja hyvää itsenäisyyspäivää. Kalpa on siellä 5, 29 ottelua, 12 voittoa, 11 tappiota ja 45 pistettä, mutta kun laitetaan tässä pistekeskiarvo näkyviin, niin sitten ollaankin siellä 7. Ja puoli välin krouvi lähestyy, marraskuu meni. Saattaako kohtalaisen hyvin joukkuelta, että sellaista voittotappio-tyyliä. Mutta nyt sitten joulukuussa heti kolme tappiota putkeen ja viimeisen viikon aikana on sitten tullut 4 kertaa pataan tässä tappioputki siis päällä. Ja onko nyt kriisitilanne? Joo, tosiaan. Monenlaisia ajatuksia herättää. Kalpa tosiaan kuntopuntarissa on siellä 14, eli 10 viimeistä matsia toiseksi viimeisenä pisteissä. Sitten jos katsotaan näitä otteluita, mitä viime lähetyksen jälkeen tehtiin tai on pelattu, niin Ilvekselle hävittiin Nokia-areenassa 3-1, viimeinen maali tyhjään. Kalpa hallitsi sitä ottelua todella pitkiä pätkiä ja välillä jopa vähän suvereenistikin, mutta siinä oli aika paljon hankaluuksia kyllä sitten päästä sinne ihan ykkössektorin maalipaikoille. Eli jotenkin näkisi, että siihen se peli siellä sitten hävittiin. Ilves huippujoukkueena sitten rokotti niistä omista paikoistaan. Sitten sen jälkeen TPS vastaakin aloitettiin ihan mukavasti, mutta Tepsi käänsi sen ottelun toisessa erässä. Voitti 3-4, sitten nopsa reissu, hankala reissu tuonne Hämeenlinnaan, pitkä matka sinne ja siellä sitten HPK:ta vastaan Kalpa johti 2 otteeseen. Kerho kuittasi sitten nopeasti nuo johtomaalit ja jatkoajalla sitten jälleen kerran Matej Maciowskille uppoa suora laukaus. Ja sieltä saaliiksi jäi sitten Kalpalle vain yksi piste. Ja sitten eilen aika hämmentävä ottelu KK:ta vastaan. Kalpa voitti sinne laukaukset 62-25 tai siihen suuntaan ja kuitenkin sitten KK vei pisteet 3-4. Et tietysti pitäisi aina nähdä sen tuloksen taakse, että siellä oli erittäin paljon hyviä asioita, mutta no sitten jos puhutaan niin kuin Tommi mietti sen Kalpasta ja tästä vähän pitemmästä aikajaksosta, niin aiemminkin on puhuttu siitä, että näitä häntäpäin joukkueita vastaan se voittaminen on kovin hankalaa ja ei nyt tekisi mieli aina sitä miettistä arvostella, mutta kyllähän tässä taas 10 päivään kohdattiin tämmöinen bottom 5 joukkue 3 kertaa ja saldona oli sitten se 0 voittoa, että en tiedä mikä siinä on, mutta jotenkin ne keinot sitten hävitä se tuollainen ottelu, niin ne tuntuu kyllä jotenkin aina löytyvä, että onko se nyt sitten epäonnea vai mitä se on, että kiekot lentelee omaan maaliin ties minkälaisista paikoista ja kimpoilee suurin piirtein puolustajien päistä ja muuta, mutta niin, miettinen taas sanoa tuossa TEPS-ottelun lehdistötilaisuudessa, että meidän nuoret pelaajat näytti tänään A-junnuilta. Ja oma analyysi tässä nyt on tietysti monta tekijää, mutta yksi voi olla se, että kuitenkin tämä joukkue on aika iältä aika nuori ja kokematonkin.
Ja nyt kun otteluruuhka oli aika kovaa tässä ja nämä muut joukkueet, huonommatkin joukkueet, koko ajan kuitenkin kohottaa sitä tasoa ja valmistautuu sinne kohti niitä kevään tosi pelejä, niin ehkä siellä on sitten on liian monta sellaista nuorta pelaajaa siinä joukkueessa, jolleka tämä on sitten vähän liikaa ja alkaa vähän kädet tärisemään ja jotka ei ihan ikään kuin kestä kyydissä, että voisiko nyt sanoa sitten, että tämmöinen nuorella joukkueella kauteen lähteminen, niin nyt vähän niin kuin se riski alkaa realisoitumaan, taikka ikään kuin realismi alkaa sieltä sitten paistamaan. Niin. Ja Juha jatkollakin, niin vaikka onkin ollut sensaatiomainen, niin hänkin on kuitenkin vaan ihminen. Kyllähän se soisi, että kun se Matej Makovski nyt on niinku 11 ottelua pelannut, joka on näistä Kalpan pelaamista ottelusta niin vain noin kolmas osa. Niin kun saa kuitenkin näin hyvin valmistautua siihen hänen H-hetkeensä, niin silloin kun se paikka tulee ja hänellä se pelivuoro on, niin soisi kyllä, että olisi niinku ihan täydessä valmiudessa. Joo, kyllähän siinä Kalpa kuitenkin ja nykyliiga on kuitenkin niin vähämaallista. Kalpalle se maalinteko vaatii aika ison työn, niin jos sinne yksi tai kaksi helppoa kiekkoa menee joka ilta, niin sehän nyt on ihan tekemätön paikka. Että ja jatkolasta nyt sen verran, että pikkusen heikompi viikko siinä hänellekin sattui, että 10 maalia meni 3 peliin, mikä on selvästi enemmän kuin alkukaudesta, mutta toisaalta niin onko se nyt kohtuullista olettaa, että kaveri pelaa sellaista tahtia kuin silloin lokakuun alussa, että 4 peliin 3-0 peliä, niin tämä nyt on aika luonteva, että välillä sattuu vähän vaikeampi jakso hänellekin. Mutta sitten joku Matsovski vaikkapa Hämeenlinnan peli, niin sama juttu kuin siinä edeltävässä pelissä Jyppiä vastaan, että tavallaan kaikki semmoiset laukaukset, jotka nyt saattaisi mennä maaliin, niin myös menevät maaliin, että kaikki paraatipelastukset jäi täysin nyt sitten puuttumaan, just sellaiset, millä se ottelu olisi voitettu. No, otetaanko tämä Hugo Galletin pelikielto, eli Ilvestä vastaan Henrik Haapalaa taklasi päähän ja siitä tuli se 7 peliä. Kalpa teki sitten valituksen tästä kurinpidollisesta toimenpiteestä tuonne oikeusturvalautakuntaan ja se siellä odotetusti hylättiin. Itse en ole tällainen videoiden kelailija, että osuuko päähän ja oliko kyykyssä ja blää blää blää, että sieltä saavat internetissä sitten se tietty porukka, joita se kiinnostaa tuo touhu, niin he saa sitä harrastaa siellä. Mutta aika kovaa tietysti on tuollainen 7 peliä, että kyllä se iskee tuommoisen kapean materiaalin joukkueeseen, kuten Kalpa, että siellä on lähestulkoon koko ajan tällainen Kalpalle tärkeä puolustaja sitten pitkässä pelikielossa, että Sissons ja Carson ja nyt sitten Gallee. Ja kyllä mä väittäisin, että tuo Galleetin poissaolo, niin mielestäni kyllä näkyy nyt noissa viime peleissä. No niin, jos ajatellaan, niin hän on nyt istunut 3 peliä siellä putkan puolella ja niissä peleissä on omasta nuotasta haettu 11 kiekkoa, että ei ole tainnut alkukaudesta sellaista 3 pelin jaksoa tässä tulla. Tietysti en nyt sano, että jos hän olisi pelannut ne ottelut, niin tuloksena oli sitten 2-0 peliä jatkolalle ja 1 Matsovskille, mutta kuitenkin niin ehkä sanoisin, että aika aliarvostettu puolustaja on tässä kyseessä. Hän lopultakin melko vähän
näyttäytyy ja on esillä siinä ottelussa, mutta sitten kun puhutaan tuommoista aika puolustavasta peruspakista, niin ne ovat vaan semmoisia hyviä asioita, että usein jos peruspakki näkyy pelissä, niin se tarkoittaa, että siellä on sattunut joku virhe tai muuta vastaavaa. Et kyllä on iso menetys Kalpalla, ja nyt sitten kun Hämeenlinnassa vielä putosi Jesper Mattila, joka ilmeisesti käsipaketissa tuolla kävelee, niin nyt siinä on sitten kaksi tuommoista peruspakkia ja vahvaa puolustajaa poissa, niin kyllähän tuo takalinjojen osasto käy aika lailla ohueksi. No nyt sitten jos puhutaan vielä siitä 7 ottelun pelikielosta, niin taustallahan on tietysti se tyhmä taklaus ensinnäkin jälleen vähän niin kuin Sissonsilla ja Carsonilla, että eivät tähän ne mitään ihan viisaita ajoja olleet. Hyvä, että Haapala on kunnossa ja ei muutenkaan toivota tietenkään kellekään vastustajalle eikä omille kappelaille mitään loukkaantumisia. No ei varsinkaan omille. No ei, mutta kyllähän tuo 7 pelin pelikielto, niin sitä nyt yleisesti pidettiin aika yllättävän suurena. Siinähän on se 2 pelin korottava lisä uusijalle, kun 2 vuotta sitten KK-ottelussa Galle sai pelikieltoa. Sen jälkeen liikaa on pelattu varmaan se 100 matsia tai 120 matsia. En nyt muista ihan tarkkaan, missä vaiheessa se oli. Ja sitten tämä 5 peliä tästä itse taklauksesta. Niin. Pikkusen ehkä kovalta omaan korvaani kuulostaa, että sitten jos ajatellaan, että Galle vaikka seuraavan kerran tammikuussa 2025 saa pelikielon, niin sitten se on jo taitaa olla 9 peliä. Että tässä tulee nyt sitten mieleen tämmöiset, että onko tämä kohtuullinen tämä uusien lisää, kun se kaivetaan noin pitkän ajan takaa. Voi ollakin, mutta yhtä hyvin siinä voisi olla sellainen asetelma sitten, että pelaaja, jolla on näitä pelikieltoja alla, niin hakeutuu sitten toisiin sarjoihin pelaamaan. Hakeutuu hoitoon. Tässähän koomista on se, että Kalpa on leimautunut tällaiseksi ihan älyttömäksi Goon-joukkueeksi, että siellä keskustelupalstoilla ja lehdistötilaisuuksissa pohditaan, että eikö ne saa sitä hirvittävää teurastusjoukkuetta Kalpaa niin kuin kuri, että aina samaa jengiä. Ja Kalpa on vähän niin kuin tämmöinen moottoripyörällä ajava ja tatuoitu liivijengiläinen, joka sitten alistaa sitä muita kadun kulkijoita tällä laittomalla käytöksellä. Että itse kun on kuitenkin Kalpaa seuratessa tottunut, että kyseessä on tämmöinen kilttisääntöjä noudattava, pikkusista kääpiöistä koostuva, pörräävä joukkue, joka on kuin aina enemmän tai vähemmän sitten ottavana osapuolena, kun alkaa otteet kovenemaan. Tämä kuulostaa jotenkin tosi surrealistiselta tämä Kalpan uusi rooli tässä liigassa. No joo, kyllä tässä itsekin käynyt mielessä, että 38 vuotta piti tätä hommaa seurata, että tuli tämä tilanne vastaan ja vähän sanotaanko, että yllättäen kuin Amerikan täti, että enpä vielä keväällä tai kesällä ajatellut, että nyt on tämmöistä goonimeininkiä meillä luvassa, mutta näköjään sitten näin. Siinähän oli se mielenkiintoinen vielä, että Galleille ei vihelletty jäähyä siinä tilanteessa. Ja myöskään kurinpito ei reagoinut siihen asiaan, että sitten Ilveksen toimistolta tehtiin tämä käsittelypyyntö, jonka seurauksena tämä 7 matsia tuli sitten kakkua. Että no, heillä on tietysti sääntöjen mukaan se oikeus tehdä tällainen pyyntö. Tämä oli toinen kerta, kun Ilves tekee käsittelypyynnön Kalpan pelaajan tekemisistä, ja jos katsotaan sitten, että
muiden joukkueiden tekemiä pyyntöjä, niin niitä on historiassa ollut yhteensä 0 kappaletta. Ja myöskään Kalpa ei ole näitä pyyntöjä muiden joukkueiden pelaajista ja näistä taklauksista tehnyt yhtään kappaletta. Et varmaan sitten siellä Ilveksen toimistolla aikaa tämmöiseen toimintaan. Siinä ottelussahan Ilveksen maalivahti Marek Langhammer toisessa erässä löi kilvellä Juuso Mäenpäätä päähän. Ja tämä ainakin aiemmin on ollut kyllä ottelurangaistuksen aiheinen homma, mutta eipä siitä tullut siinä pelissä rangaistusta, eikä nyt sitten mitään käsittelypyyntöjä Kalpakaan siitä lähtenyt tekemään. Että en tiedä, mitä semmoisella käsittelypyynnöllä nyt sitten olisi voitettukaan, että oli ihan hyvä, että keskitytään siellä oikeisiin asioihin ja niihin arjen tehtäviin, mutta ilmeisesti siellä on lupoaikaa sitten Ilveksen toimistolla näitä pyyntöjä laittaa eteenpäin, niin mennään nyt sitten näille. Joo, mennään seuraavaan aiheeseen. Me ollaan käyty näitä tiettyjä pelaajia läpi ja heidän kehitystään, niin nyt kun kausi alkaa olla puolen välin krouvissa, niin me voitaisiin ottaa tällainen pelaajavertailu, että mitenkä on pelaaja mennyt eteenpäin tai taaksepäin tuosta alkukaudesta, eli syys-lokakuussa. Ja kun tässä on nyt näistä maalivahdeista ja puolustajista tilitetty jo, niin aloitetaanko tämä vertailu näistä hyökkäistä? Siellähän meillä on ensinnäkin Juuso Mäenpää. Se ei varmaan tarvi arvata, että mihinkä suuntaan on mies mennyt, mutta onko sulla jotakin lisättävää tähän, mitä on tähän mennessä hänestä puhuttu? No eipä juuri, että ehkä vähän tietysti niin kuin odotettavissa oli, niin se maalitehtailu, mitä hän tuossa välillä harrasti, niin se on nyt vähän tasoittunut, mutta kyllähän hän on erittäin vaarallinen ja luova pelaaja, että mielenkiintoista ja mukavaa kyllä seurata sitä illasta toiseen. Joo, kyllähän Mäenpää on selvästikin niin kuin kauden positiivisimpia yllättäjiä, että mitataanpa sitä ihan millä mittarilla tahansa, pisteillä taikka, että tosiaan tekee niin kuin koko ajan fiksuja asioita siellä kentällä, ja vaikka on 169 senttiä pitkä ja 67 kiloa, niin erittäin hyvin pärjää kuitenkin siellä. Joo, yllättävän hyvin pärjää juuri niin kuin fyysisesti siellä, että häntä ei sille ihan niin vaan heitellä siellä kulmissa niin kuin välillä tämmöisiä vähän hintelämpiä kavereita, niin on kyllä ennakkoluuloton. No sitten Kasper Simon Taival, hänellä on ollut vähän vaikeeta sen alkukauden jälkeen, että loukkaantuminen alla, ja nyt kun sitä hänen tekemistä katsoo, niin kyllähän siellä vähän niin kuin pari askelta joutui ottamaan taaksepäin, että oli varsinkin niiden nuorten MM-kisojen jälkeen, niin oli kyllä tosi, tosi kovassa kunnossa, mutta... No joo, eräällä tavalla pikkusen jää niin kuin semmoiseksi kakkosviulun soittajaksi tuossa, että lähes puoli pinnaa per peli kuitenkin, että eihän se nyt niin mikä katastrofi lukema ole, 19 pelissä 4 maalia 5 syöttöä, mutta hänen rooli ja peliaika ovat kyllä jääneet taas vähän rajallisemmaksi kuin mitä olisi voinut kuvitella 13, reilua 13 minuuttia pelaa. Et saa nähdä, mihin hänen ura sitten tästä näin niin kuin jatkuu. Että niin, hän... vois olla semmoinen huikea ylivoimapyssy. Mutta niin. Ei nyt ole, että... Ikää on kuitenkin vaan se 20, että kyllä hänellä on vielä kaikki hyvät asiat edessä päin. Kyllä, ylivoimamaalia ei vielä tänä vuonna ole häneltä saatu, että ei ole tietysti sitä rooliakaan niin paljon siinä sitten ollut, mutta... Sopimus on nyt vielä ensi kaudeksi, että ihan hyvä näin. Kyllä ihan mielellään Kasperia katson vielä ensikin vuonna. No Elias Koponen,
hänestä pitää nyt kyllä sanoa, että kyllä hän on ollut sanalla sanoen pettymys. No joo, oli tuossa aika monta peliä nyt sitten katsomossakin, että jos ajatellaan sitä viime kautta, niin oli melkoinen komeetta, 10 maalia. Kaveri tuli vähän niin kuin tyhjistä siihen, että kukaan ei osannut odottaa mitään, mutta pelasi erittäin ennakkoluulottomasti. Ja nyt sitten tässä on vähän sellainen klassinen tarina, että nuori pelaaja tulee ja yllättää, ja sitten seuraavalla kaudella, kun kaavaillaan vähän roolia, vastuuroolia, niin se ei olekaan ihan niin helppoa. Ja Eliaksella jäänyt vähän sitten piippuun alkukausi, mutta on nuori pelaaja ja ne taidot eivät ole sieltä mihinkään hävinneet. Eilenkin muutamia aika hyviä ratkaisuja, ennakkoluulottomia, pelasi joukkueelle. Muun muassa voitti yhden semmoisen pitkän kiekon siellä, mikä aika monella pelaajalla olisi jäänyt voittamatta. Eli tämmöisiä ratkaisuja sieltä kuitenkin tulee. Ja en olisi missään nimessä menettämässä toivoa, niin hän ei suhteessa. No Okanista on meidän lähetyksessä puhuttu jo ihan riittävästi. Mielipide ei varmaan ole jäänyt epäselväksi. No Benjamin Korhonen, ehkä nyt pikkusen samantyyppinen tarina kuin tuo Koponen. Korhonen nyt on saanut kuitenkin lähes tulkoon koko ajan pelata, että häntä nyt ei ole minnekään Iisalmeen heitetty. Mutta että, no, ailahtelee vaan on ollut Korhosen peli. No itse ehkä en näe ihan tuolla tavalla sitä, että näkisi, että on arvokas pelaaja, jos mietitään noita meidän laitureita, jotka nyt ovat ehkä aika pienikokoisia, niin Korhosella on kuitenkin sitä vääntövoimaa. Ehkä nyt niitä käsiä ei ole ihan mielettömästi, mutta 4 maalia kuitenkin on kaveri käynyt lyömässä ja ura menee pikkuhiljaa koko ajan eteenpäin ja hänellä on hyvä ura tässä liigassa edessä, jos jaksaa vaan töitä tehdä ja enkä yhtä epäilisi, että tässä on jotakin ongelmaa sen puolen kanssa, että tykkään kyllä seurata Korhosen otteita. No Tuomas Kiiskinen tällä hetkellä Saikulla ja on ollut aika pitkään jo. No, se riski, mikä Kiiskisen kanssa otettiin tekemällä hänelle vielä yksi vuosi lisää sopimusta, niin se tiedettiin. Ja nyt se vähän niin kuin realisoituu, kun mies istuu siellä. No, polkeeko hän nyt kuntopyörää siellä vai syökö nakkia katsomassa, mutta ei tällä hetkellä kentällä hänestä paljon hyötyä ole, kun ei voi pelata. Mahdotonta sanoa, kun ei tiedä vamman laatua, että palaako tällä kaudella nyt sitten enää kokoonpano ja minkälaisessa kunnossa palaa, mutta kyllähän tietysti tällä kaudella esimerkiksi tuolla Turussa, niin käytännössä ratkaisi sen peli yksinään Kalpalle, mutta se nyt, mitä Kiiskisestä toivoisi, niin että joukkue nyt jollain ilveellä saisi kammettua itsensä sinne pudotuspeleihin ja sitten Kiiskinen olisi niinku siellä parhaimmillaan. Ymmärtääkseni olisi niinku tulossa kyllä takaisin, tai piti itse asiassa jo viime viikolla tullakin, mutta nämä nyt on näitä, kun tarkkaa tietoa ei nykyään loukkaantumisista anneta. Olisin ollut kyllä hyvin yllättynyt, mikäli Kiiskinen noilla kilometreillä ja sillä loukkaantumishistorialla olisi 60 pelin kunnossa, että missään tapauksessahan tämä nyt ei ole yllätys, että tämmöisiä pitempiä taukoja tulee, mutta katsotaan nyt pikkupelaajan, niin. Mutta alkaa olla varmaan nyt sitten se aika, että keväällä mietitään, että onko tämä polku nyt sitten nähty uraa jääkiekkoilijana. Niin, kyllähän noissa peleissä, kun on kolmannessa erässä tilanne 2-2 ja tarvii sen pelaajan, joka sen pystyy sen maalin tekemään, niin kyllä sitä Kiiskistä tietysti sieltä niin kuin toivoisi, että hän pystyisi niitä otteluita ratkaisemaan.
No Clementistä puhuttiin viime lähetyksessä. Aapeli Räsänen on pikkusen hyydähtänyt nyt siitä, mutta tietysti toi tahti ja kunto, missä hän oli, niin eikä siitä nyt ole kuin yksi tie, että jos hän on niin kuin suunnilleen liigan kuumin pelaaja. Niin. Ja sitten kannattaa tosiaan katsoa sitä Aapelin pelaamista, että kuinka paljon hänellä on sitä fyysistä kamppailua siellä vastustajan kanssa ja kuinka paljon häntä otetaan, kuinka paljon taklataan tai otetaan mailalla, että sitä koukkua tulee ja hän on jatkuvasti siellä sitten sota-alueella. Että kyllähän tämmöisellä pelitahdilla niin se on ihan selvä, että jonkunlainen hyytyminen siitä alkukauden pistehurjastelusta oli odotettavissa, mutta aloituksissa nyt hän itse asiassa ei ole enää Kalpankaan paras aloittaja, viimana taisi olla liigan paras, että nyt siellä on vähän tultu alaspäin, 53,8 on tällä hetkellä Aapelilla, kun Rissasella on 54,7, pienet erothan tuossa on, mutta... Joo, Max Jörts, ruotsalaisvahvistuksemme. Mä ollaan ollut aika ymmärtäväisiä tuon Jörtsin suhteen, että itsekin on nähnyt hänessä semmoisia ominaisuuksia, että mistä selvästikin Kalpalla hyötyä, kun pääsee vaan rytmiin kiinni ja tavallaan se potentiaali sieltä pääsee niin kuin täydellisesti valloilleen. Mutta nyt pitää kyllä sanoa, että pikkusen alkaa niin kuin usko loppumaan. Ei vielä, mutta alkaa mennä semmoiseen niin kuin lunastamaton lupaus suuntaan tämä homma. Mitenkä sä itse tämän näet? Kolmeen viimeiseen matsiin kuitenkin se 2 maalia, että nyt on koko kauden saldo 5. Kyllähän se sillä tavalla on Jörtsin kanssa, että maaleista hän elää. Tampereella minua miellytti siinä hänen pelaamisessa se, että hän kuitenkin pystyi ajamaan sinne Ilveksen maalille toisin kuin aika moni muu meidän pelaajista. Mutta sitten jos katsotaan sitä Görtsin pelaamista esimerkiksi omalla puolustusalueella, niin kun se jalkanopeus nyt ei ole mitään erityisen suurta luokkaa, niin hänestä ei kovin paljon hyötyä siellä ole. Ja ajoittaa on kyllä aika lailla hukassakin, vaikka on tietysti vahva vääntäjä sitten, mutta liukasliikkeiset vastustajat kyllä käyttää tätä eräänlaista kankeutta hyväkseen. Et kyllä niitä maaleja vaan pitää tulla. Sitä varten hänet on tuohon nyt sitten hankittu. Joo, oli näköjään KK:ta vastaan heittänyt 1+1. Itseltähän tämä oli eka matsi tällä kaudella, jota en päässyt katsomaan mistään tiedotusvälineestä, niin ehkä nyt perutaan sitten tämä Jörts-konkurssi vielä hetkeksi. Mutta mennään seuraavaan ukkeliin. No Rissasen Jaakko on siellä. Oikeastaan tämä Rissasen tällainen tasaisuus ja terveenä pysyminen niin on ollut kyllä yllätys ja vähän epäilin itse Rissasta ennen kauden alkua, että onko hänestä vielä, mutta kyllä on ollut hyötyä ja on ollut kyllä tosi solidi suorittaja. Ihan niin kuin vanha malli pistelee ja painelee menemään. Kyllä vaan voisi sanoa, että viimeisen kuukauden aikana varsinkin niin aivan ehdoton hyökkäyspää liideri meille ja on sitä mahtavaa seurata sitä esimerkiksi ylivoimalla, kun se tulee se avainsyöttö, semmoinen aivan huippuluokan syöttö, niin se tulee tehtaan takuulla vähintään kertaalleen sen ylivoiman aikana. Että ongelma tietysti Kalpalla on vähän ollut se, että ehkä sitten liikaakin odotetaan sitä Rissasen huippusyöttöä. Ja sitten toinen ongelma on se, että kun jonkun pitäisi osata laittaa se kiekko vielä häkkiin siitä. Niin ne vastustajat osaa nyt varmaan jo aika hyvin lukea sen, että Rissasen kauttahan tässä pelataan. Mutta jos on pistepörssin 7 ja siellä on Michael Jolit ja Heikki Liedekset ja Kontiolat takana, niin ei voi hirveästi kyllä valittaa.
Ei voi missään nimessä, että ehdottomasti kirkkaasti kiitettävä arvosana Rissaselle tästä Joo, kyllä. alkukaudesta. No Severi Immonen, no itse asiassa saat avata peliin. Kerro, mitä mieltä olet Severistä. Severi on erittäin luotettava alempien ketjujen sentteri. Rapiat 11 minuuttia on tänä vuonna pelannut ja väläytteli kyllä kiekollisia taitojaankin tuossa S-pelissä, teki tosi komea avausmaali. Kalpa voitti siinä tappioiden keskellä sen pelin 3-2 loppuhetkien maalilla. Mutta tunnollinen kahden suunnan pelaaja, hänellä on semmoinen ymmärrys tuosta lajista. Ja vähän niin kuin Korhonen, niin ovat tuommoisia junnuista nostettuja tunnollisia joukkuepelaajia. Se ei ole aina ollut meillä ihan selvää, että sieltä junioreista sellaisia tulee. Että näitä kikkapoikiahan meillä on kyllä vuosien saatossa tullut omasta takaa, jotka osaa dominoida sitä peliä tuolla keskialueella ja jalkakynää lähtee, mutta sitten niin sanotulla sota-alueella maalipaikoille pääseminen ja niin edespäin, niin on jäänyt kyllä sitten tekemättä, mutta Immonen ja Korhonen muodostaa todella hyvän tuommoisen kaksikon sinne näihin alempiin ketjuihin. Nythän Immonen on valitettavasti sitten loukkaantuneena, että Hämeenlinnassa putosi pelistä, eikä pystynyt sitten KK:ta vastaan pelaamaan, että toivottavasti nyt ei mitään kovin suurta loukkaantumista, koska sieltä sitten myös Oliver Kapanen on poissa, niin kuin tiedetään, niin KK-pelissä sai vähän töksyä ja poistui kesken kaikki kaiken. Muut tietää, paitsi minä. kyllähän tämä Severi Immonen, niin hän on semmoinen niin kuin näkymätön vihollinen, jos Harrison Ford-elokuvaa voisi lainata. Mulla on vähän niin kuin taas Immonen, siis niin kuin hän selvästi tekee siellä niin kuin hyviä asioita jäällä. Ei sillä tavalla loista. No itse asiassa se kyllä se S-pelin maali oli niin kuin tosi hieno. Hän on vähän niin kuin hiljaa ja varoen hiipinyt siihen joukkueeseen semmoiseen niin kuin tärkeäseen rooliin, että on vasta 22-vuotias ja tämmöisillä just tämmöisillä kahden suunnan pelaajilla niin ja varsinkin senttereillä, niin he puhkee yleensä ehkä kukkaan sitten vasta vähän myöhemmin. Ehkä nyt ei ihan Steve Eiserman tai Jere Lehtinen tason pelaajaa hänestä tule, mutta että kyllähän on niin kuin yllättävänkin tärkeä palanen tuota joukkoa, että ehkä vähän häntä niin kuin, no katsotaanko nyt häntä pikkusen vähätellen sitten yleisesti ottaen, mutta että joo, näkymätön uhka. Ja sitten jos kuitenkin mietitään sellaistakin asiaa, mitä on monesti mietitty, että tuommoinen menestyvä joukkue, niin se tarvitsee vähän tämmöistä niin kuin secondary scoringia, eli myös niiltä alempien kenttien pelaajilta niitä maaleja, niin nyt tässä on puoli kautta kohta pelattu. Siellä on Benjamin Korhosella 4 maalia ja Severi Immosella 3 maalia, niin nykyisellä liigan maalimäärällä, niin ne on minun mielestä oikein kelpo suorituksia. Ei sitä niin kauan aikaa ole, kun siellä Kalpallakin on ollut sellaisia neloskenttiä, että koko kauden maalimäärä jää 3 ukolla sinne johonkin 3 tai 4 maaliin, niin tämä on tärkeä asia, että sieltä saadaan vähän tulitukea sieltä ihan sitä nelosketjusta asti. Kyllä, kyllä. No, hyökkäistä voitaisiin ottaa vielä yksi pelaaja esiin, ja hän on Juuso Könönen. Ja jos viime kautta hieman suomin, että olisi voinut kehitys käyrä jatkua lineaarisempana, niin nyt se kyllä todellakin on sitten jatkunut, ja Könönenhän noussut ihan kantavaksi voimaksi tuossa joukkuessa, että on kyllä loistava paketti fyysisyyttä, maalin edus
voimaa ja kaikin puolin niin kuin vahva jässikkä, mutta osaa tehdä myös maaleja ja on pelikäsitys on ihan niin kuin riittävän hyvä, että pystyy tässä sarjassa tekemään hyvää tulosta. Että itse kyllä tykkään tuosta Könösestä todella paljon. Vähän niin kuin tuntemattoman sotilaan sanoja lainatakseni, niin aika iloinen velikulta. Ja Könönen, ehkä monet odottivat, kun toissa vuonna teki 13 maalia, että se kohta tulee se 20 maalia, kun kokemus karttuu ja muuta, mutta sitten se Könösen hyvyys mielestäni niin ei ole kyllä siinä, että kuinka monta maalia hän nyt sitten tekee, koska hän on sellainen pelaaja, että hän siellä saattaa välillä vääntää esimerkiksi yksin kolmea vastustajaa kanssa ja välillä tulee sitten kiekon kanssa uloskin näistä tilanteista, että hän ei niin kuin pelkää tavallaan mitään sillä kentällä ja uskaltaa mennä vähän semmoisiin epätoivoisiinkin rakoihin. Arvokas alivoimapelaaja. Alivoimahan on Kalpalla, varsinkin tuossa alkukaudella, niin tökki aika paljon, mutta ei sitä nyt voi Könösen syyksi laittaa, että siellä on muut, tai kokonaisuuksiahan se alivoima tietysti myös mittaa, mutta varmasti on Kalpa sydän kaverilla mukana, että haluaa pelata nimenomaan Kuopiossa ja on luonut sellaisen hyvän uran tässä ja arvokas pelaaja joukkueelle oikeastaan joka tilanteessa, että kun Könönen on jäällä, niin silloin voi luottaa, että ainakaan se osasto ei meillä vuoda. Niin, ehkä nyt ei ihan kuitenkaan kulttipelaaja vielä toisin kuin Kalpan toimisto väittää, mutta sanotaanko, että sellainen kulttipelaaja meille, että aikamoinen velikulta. Mutta niin, jos mennään niin sitten puolustajiin, Sissonsista me ollaan puhuttu aivan liikaakin. Antto Karlsson, no joo, onko hänestä nyt mitään tähdellistä? No, alkukaudesta epäiltiin tuossa, että miten se kesä meni, koska se näytti niin epävalmiilta se tekeminen, mutta nyt on saanut koneet käyntiin ja on erittäin tärkeä pelaaja joukkueelle, kun sieltä on Mattila ja Galle poissa. Eli jos ajatellaan, että ne meidän puolustavat pakit näiden kahden lisäksi on sitten Karlsson ja Riekkinen, niin hänellä on nyt kyllä iso rooli juuri tällä hetkellä. Että Kalpa hakee sinne kyllä sitten ilmeisesti lisää vahvistuksia puolustusosastoa. Katsotaan, mitä haaviin jää, mutta kyllä Karlssonin rooli tulee tässä varmasti ennen joulua korostumaan aika paljon. Ja on kyllä saanut koneet käyntiin. Joo, ja teki semmoisen, no, sieltä huudettiin Hämeenlinnan jostain sikakatsomosta, että tuurimaali, kun puolustajan jostain jalasta kiepautti, mutta just tämmöisiä maaleja tarvitaan. No Joona Riekkinen, siellä jossain jatkoajan ketjussa kiisteltiin siitä, että onkohan tämmöinen hyvä peruspakki vai onkohan tämmöinen ihan täys heittopussi, jonka ei pitäisi edes siellä pelata. Mutta kyllähän hän siellä kokoonpanossa menee, mutta ei nyt mikään semmoinen runkopuolustaja ole kuitenkaan toisin kuin vaikka Galle. Niin, se on sitten vähän, että mitä odotetaan nyt sitten tässäkin tilanteessa, että jonkun verran hän tietysti katsoo sitten, kun vastapuoli niitä maaleja tekee, mutta niin katsoo moni muukin. Sitten jos mietitään sitä Riekkisen urapolkua, oma juniori, jota on kasvatettu ja jalostettu, niin varmasti sitoutuminen siihen, että haluaa pelata nimenomaan Kalpassa, niin on aika korkealta tasoa. Niin Kalpa nyt ei ole niin suuri seura, että se voi vaan heitellä näitä tällaisia pelaajia pois. Ja mielestäni ne on, niin kuin on puhuttukin tässä niin isossa kuvassa, menee kuitenkin koko ajan vähän eteenpäin ja ainakin siihen kiekolliseen pelaamiseen on tullut jonkunlaista jämäkkyyttä lisää ja pystyy
parhaimmillaan jopa sitten hyökkäyspäässäkin tekemään tulosta, vaikka se nyt ei ole se hänen ensimmäinen roolinsa. Liike on ihan hyvä ja semmoiset perustaidot puolustajalle ovat kunnossa, että kyllä minä Riekkistä ihan mielelläni siellä katson, vaikka tietysti välillä niitä virheitä nyt sitten sattuukin. Joo, ja täytyy nyt muistaa sitten se, että Riekkinen tässä yleensä pelaa Kasper Puution parina, ja nyt kaikella rakkaudella Puutiota kohtaan, niin kyllähän siinä on tekemistä, kun Puution parina siellä alakerrassa niin kuin väännät, että ei se mikään helppo tehtävä ole, ja Puutiosta sen verran nyt kyllä on sanottava, että kaivattiin häneltä sitä tason nostoa sinne puolustuspäähän, niin nyt on tuloksena ollut se, että nyt ei ole sitten oikein siellä hyökkäyspäässäkään. Kyllähän nyt voidaan ristiä, että kyllähän tämän kauden isoimpia pettymyksiä on ollut. Niin, no sanotaanko, että kaveri tosiaan valittiin NHL-pelaajien keskeltä U20-kisojen parhaaksi puolustajaksi, niin sinä katsoit niitä pelejä varmaan vähän tarkemmin kuin minä, niin ihmettelen vaan, kerro, miten se on mahdollista, että kaveri on näin niin kuin heikko sitten liigassa? No ensinnäkin siellä tietysti niiden 20-18-vuotiaiden keskuudessa niin on niin kuin fyysisesti vähän helpompaa vääntää. Toisaalta sitten se pienen kaukalon peli on sellaista, että siellä ei tule mitään tämmöisiä pitkiä pyörityksiä, missä joku Jori Lehterä ja kumppanit niin myllyttää kalvan päässä ja Puutio sitten nojailee maalin tolppaa ja huohottaa, että siinä nyt varmaan pari selitystä. Sitten ehkä kolmantena, niin eihän siellä U20-kisoissakaan kyllä niin kuin mikään dominoiva pelaaja ollut sinne niin kuin alakerran suuntaan. Että kyllähän ne vähintään sanotaanko nyt 75% siitä valinnasta johtui tästä, ellei enemmänkin, niin johtui tästä poikkeuksellisesta hyökkäyspään lahjakkuudesta. Mutta että joo. Se puoli on tosiaan liigapeleissä ollut tänä vuonna hyvinkin piilossa, että ei ole ehkä saanut semmoista rooliakaan, että olisi päässyt juurikaan ylivoimille, kun 14 minuuttia rapiat on peliaikaa, mutta esimerkiksi kyllähän siinä nyt oli taas aika koomisen näköinen tilanne KK-ottelu eka erässä, kun Puutio päästi sitten omaan miehensä täysin läpi. Kiekko koko lähti vastahyökkäykseen, siinä on sellainen irtokiekko ja Puutio ei saanut sitä katkaistua. Niin sen jälkeen vastapuolen kaveri heittämällä meni sitten läpi ja jatkolla pelasti kyllä sen tilanteen. Mutta näitä tällaisia tilanteita nyt on vaan sattunut aika paljon, että tietysti niin se, että miten se kiekko siihen keskialueelle menetetään, niin ei ole Kasperin vikaa, mutta kyllä niin kuin hyvä puolustaja pystyy katkomaan tuommoisia tilanteita ja noita virheitä. Ja Puutiosta nyt ei ole tänä vuonna siihen ollut, että on mielenkiintoista nähdä, että mihin hänen urapolku sitten seuraavaksi vie, että vaatimattomasta kaudesta huolimatta, niin voisi kuvitella, että sieltä tulee aika kovia palkkavaatimuksia häneltä, kun on tuo kuitenkin se talentti siellä olemassa taustalla ja pohjalla, että onko kuitenkin sitten niin, että tämä Tommi Miettisen kalpa, niin ei ole aivan se optimaalisin osoite hänelle, en tiedä. Niin se voi olla, vaikka kuinka on sympaattinen, on mies ja haluaisi ja on niin kuin kaikki sormet ja varpaat ristissä ja ristinmerkin teen aina ennen peliä, että Puutio onnistuu, mutta että kyllä on katsottava totuutta silmiin, että kyllä ei tällä hetkellä vaan pärjää siellä. Että olisiko sitten vähän reissua tuonne IPK:n
puolelle ja katsotaan sitten loppukaudesta, että onko siellä joku, joka se hänen tonttinsa voi ottaa. Mutta sitten meillä on vielä pari jamppaa jäljellä. Jesper Mattila, minun silmiin hän on ollut sen ajan, mitä on Kalpassa pelannut, niin tämmöinen luotettava oman pään luuta. Ehkä nyt tietysti pikkusen voisi fyysisempikin olla se peliolemus, mutta sitten tuosta tietysti niillä niin kuin semmoisilla kohtalaisen hyvillä kiekollisilla taidoilla, niin hän niitä kompensoi, mutta missään nimessä tällainen niin kuin kiekollinen pakki, toisin kuin vaikkapa Puutio, niin Mattila ei ole. No joo, nyt Mattila on sellainen kaveri, joka ehkä aiemmin, ainakin meikäläisen papereissa, on ollut ehkä hieman yliarvostetun kirjoissa, mutta nyt pitää kyllä päivittää näitä omia näkemyksiä. Todella vahva suorittaja ja loukkaantuminen tuli tuossa Hämeenlinnan pelissä, että muuten näkisi, että on aika lähellä jopa EHT-paikkaa. Että jos tilastojakin katsotaan, niin 23 matsia ja niiden aikana hän on ollut 2 kertaa jäällä, kun vastustaja tekee tasakentällisiin tai alivoimalla maalin, siis 2 kertaa. Eli valhe, emävalhe plus miinus tilasto kertoo vanha sanonta, mutta tämä vaan täällä Kalpan tilastosivuillakin näyttäytyy erittäin räikeästi tämä hänen kokonaissaaltonsa plus 11 erottuu paremmuudella muihin verrattuna. Että se ei ole ihan kuitenkaan mitään sattumaa. Erittäin fiksu pelaaja ja paikannut kyllä monta tilannetta arvokas joukkueelle ja myös sitä kapteeni C:tä kantanut siellä. Joo, kyllä siinä nautitaan Mattilasta niin kauan kuin meillä tällainen kaveri on. Tärkeä pelaaja, kyllä. Ja kun Mattila hommattiin muutama vuosi sitten yhtä aikaa Räsäsen kanssa, tuolta olikohan Bostonin yliopistosta, niin erinomainen skouttaus ja erinomaiset hankinnat sieltä. Että mä en muista, oliko sillä Laine hommaamassa vai kuka joo, tämä? Joo, ehdottomasti Anssi Laineelle kuuluu kiitos näistä. Varmaan hänen urheilutoimijohtajan uransa niin kuin parhaimmat onnistumiset niin on tämä kaksikko ehdottomasti. Eli mekin ollaan Laineelle annettu sitten vähän saipotta siellä ja täällä, mutta tässä on sitten kaksi niin kuin tykkiosumaa. No sitten Lasse Lappalainen. Mulla on pikkusen ristiriitaiset tunnelmat, että hänhän niin kuin alkukaudesta niin oli jopa liigan paras puolustaja, tai ainakin siellä niin kuin top vitosessa. On hyvä hyökkäyspäähän, on jämäkkä puolustuspäähän parhaimmillaan. Mutta nyt mulla on semmoinen niin kuin olo tosta Lassesta, että hän niin kuin pikkusen on päästänyt jalkaa nyt sitten niin kuin kaasulta, että ei jotenkin ihan niin kuin sydämellä ole mukana. Tai ainakin se näyttää siltä, että jotenkin siellä on niin kuin joku käsijarru päällä. Tietysti ehkä tässä nyt vähän sama ilmiö kuin Räsäsen kanssa, että jos sä oot niin kuin NS paras, niin siitä on enää hirveän vaikea mennä kuin yhteen suuntaan, mutta että no joo, Lasselta todella kova sisääntulo tähän kauteen. Sitten vähän tasaantui meno ja tuli vähän sellaisia ohipelejä, että liike oli selvästi niin kuin heikompaa muutamassa matsissa, mutta mielestäni nyt sitten viime aikoina niin on kyllä tehnyt hyvää paluuta ja en ole siitä puolesta huolissaan. Ja eilen pelin jälkeen muun muassa sitten sanoi juuri haastattelussa, että ei ole väsymyksestä kiinni, vaan lähinnä pääkopasta, että se on sitä ammattilaisen arkea, että pelejä tulee kovalla tahdilla ja sitten matkustetaan välille ja pitää olla vaan niin kuin mukana,
mukana joka ilta, että siinä se, niin kuin se ammattilaisuus punnitaan. Et on edelleenkin niin todella laadukas puolustaja ja en olisi huolissaan hänen otteestaan, mutta ehkä niitä ohipelejä nyt sitten tänä vuonna on ollut pikkusen enemmän kuin viime kaudella. No, Saku Salmela, itsehän vähän kritisoin häntä, että on ihan semmoinen mies, jolla on paikkansa tuossa kokoonpanossa, mutta että eihän kyllä niin kuin mikään ykkösparin ja ehkä kakkosparinkaan mies ole. Näin sitä mieltä olin siis silloin, mutta nyt kun kausi on edennyt ja Salmella on päässyt vieläkin paremmin tuohon joukkueeseen sisälle ja kiinni, niin täytyy vähän päivittää mielipidettä hänestä, että kyllähän nyt on itse asiassa ihan niin kuin noussut sinne, jos ei ihan kärkipakiksi, niin ainakin hyvin sinne joukkueen niin kuin yksi kantavimmista tai kantavista voimista, että plus-miinus-tilastossa komeasti kakkosena ja peliaikaa tulee tuommoinen 17 minuuttia per peli ja pisteitäkin on kertynyt ihan mukavasti 3+7. Kyllä mä ehdottomasti lasken hänet tällaiseksi niin kuin positiiviseksi ilmestykseksi. Ja nimenomaan ilmestykseksi, kun katsoo, kun takapiiska heiluu ja vähän niin kuin Kastlevanian ruoska. Joo, ehkä se alkukausi oli näiltä vieläkin parempi kuin nämä viimeiset ajat tässä, mitä ollut, mutta kyllä hän on ihan tuommoinen liikapuolustaja, kokenut pelaaja, että joku tuolla ties analysoida vähän, että Salmelalla on vähän hankaluuksia ehkä välillä ymmärtää, että mikä hän nyt sitten sillä kentällä on, että ihan mikään Bobby Orhan hän ei ole, vaikka ajoittaa kuljettaa kiekkoa aika näyttävästi. Sitten omalla puolustusalueella hänellä on tietynlaisia heikkouksia sen fysiikan kanssa muun muassa, mutta kokenut pelaaja niin osaa sitten kyllä tavallaan pitää ne heikkoudet melko hyvin piilossa, että välillä sattuu sitten semmoisia hupsistilanteita ja kiekot karkailee ja miehet karkailee, mutta ei niin kuin odotuksiin nähden niin ihan tuommoinen arvosana 8+ hänen alkukaudelle. Joo, no sitten otetaanpa jokerikorttina tähän. Sinä katsoit tuon KK-matsin, itse en, mutta siellähän esiintyi, olikohan ensimmäisessä lähetyksessä, suitsutin tätä Ville Ruotsalaista omaa junnua, joka on noissa harjoitusmatseissa niin suorastaan häikäisi minut ja ehkäpä jopa sokaisi niin, että arvostelukyky katosi ja kulutin varmaan 15 minuuttia Ville Ruotsalaisen hehkuttamiseen, mutta nyt hän pelaa sitten ensimmäisen ottelunsa liigatasolla ja miltäs Ville Ruotsalainen kentällä näytti? 11 minuuttia ja 25 sekuntia pelasi siellä ja plus miinus yksi. No, oikein hyvin täytti paikkansa, että kiekko varma puolustaja uskaltaa pitää kiekkoa ja tehdä niitä kiekollisia ratkaisuja. Liike on ihan hyvä, juuri 19 vuotta vasta täytti tässä syksyllä, joten oli kyllä oikein hyvä haku Kalpalta. Hänhän on Kärppien kasvattaja ja sitten täksi kaudeksi sieltä siirtyi lähinnä Kalpan U20 joukkueeseen, jossa onkin tullut sitten tulosta piste per peli taadilla ja sitten muutama matsin ruotsalainen on käynyt pelaamassa Iisalmessakin Mestistä. Niin oikein tuommoinen piristävä nuori pelaaja jälleen, jota on miellyttävä seurata, että sanoisin, että viihdyttävä pelaaja. No tuo puolustuskalusto noin niin kuin kokonaisuutena, niin pysyin kyllä edelleen kannassani, että jos mielitään tänä vuonna niin kuin taistella jostain muustakin kuin kunniasta ja selkään taputuksista, niin
kyllähän se vaatisi semmoisen täsmähankinnan tuonne puolustuspäähän, että edelleenkin olen sitä mieltä, että tämä kalusto, mikä tällä hetkellä on, niin se ei kyllä riitä. Liikaa on huippumaalivahdin varassa tuo homma. No joo, nyt jos ajatellaan, niin ideaalimaailmassa joukkueesta tulisi aika paljon parempi, jos saataisiin jostain uusi Ryan Wilson tuohon ja sitten vastaavasti tai Ryan Lennon. Tai vaikka hänet kelpaa myös se. Ja sitten vastaavasti Kasper Puutio voisi vaikka siirtyä johonkin sellaiseen seuraan, johon hän teki sitten ensi vuoden sopimuksen ehkäpä tämmöisenä ajatuksena vaan tämä. Ja tuommoisella vahvistuksella tai tuommoisella kaupalla tai siirrolla tai kahdella siirrolla, niin joukkueesta tulisi kyllä parempi. No, lähetys lähenee loppua, mutta otetaanko tähän vielä tämä Kantola-update? Mehän seuraamme Kantolaa kuin hoi laivaa ja minäkin siellä joka päivä käyn hänen ikkunan alla kurkkimassa, että mitä nyt kuuluu. Ja mutta sitä paitsi sinä näytätkin myös ihan Kai Kantolalta siellä katsomossa. Yritän parhaani. Kaikki varmaan huomannut. Mutta niin, no, nyt tietysti voisin avata pelin tämän suhteen ja todeta, että kyllähän se vähän vaikeaa on, että niin odotusarvo nyt ei ollut tietysti niin kuin mikään maksimaalinen, mutta tuota, nyt alkaa kyllä jo vähän kaduttaa, että tehtiin koko kauden kattava sopimus, että näin jälkiviisana on tietysti helppo todeta, että kyllähän se tryoutti olisi ollut ehkä fiksumpi. Siinä on sitten avautunut ikkuna vahvistaa joukkuetta jollain muulla keinoin. Vieläkö ollaan antamassa Kaitsu Kantolalle mahdollisuus elämään? No, se on varmaan nyt sitten pakko, kun tosiaan se loppukauden sopimus on takataskussa, niin kyllähän se yksi mies siellä Helsingin suunnalla aikanaan keksi tosiaan sen tryoutin, niin tässä olisi ollut kyllä ihan hyvä tilaisuus. Mutta on, että on vähän surullista katsottavaa. Nyt jos ajatellaan Kantolan paras ominaisuus, ainakin silloin entisaikoina oli just ylivoimalla sillä maali edessä möyhiä kiekkoa sisään, niin eilen taas päästä 3 sekuntia pelaamaan ylivoimaa tuossa. Kertaalleen pääsi kyllä sitten toisessa erässä maalipaikoille, kun tuli sellainen pitkä kiekko ja ehti siihen ensimmäisenä KK vähän koomaan, niin siinä tilanteessa ei valitettavasti saanut kiekkoa sisään, mutta jotenkin on niin kuin vitsit kyllä vähissä nyt Kaitsun suhteen, että hieno ura ja hyvät muistot Kalpasta, mutta jotenkin tässä nyt vaan toivoisi semmoista tilannetta, että yhdessä nyt istuttaisiin alas siellä toimistolla ja juteltaisiin tämä asia nyt sille, että kun ei tästä nyt tule muuta kuin pahaa mieli tästä toiminnasta tällä tavalla, niin kiitettäisiin palveluksista ja jatkettaisiin sitten eri suuntiin tässä vaiheessa, että hieno mies ja hyvät muistot, mutta nyt valitettavasti tilanne on kyllä tämä. Niin, vaikka se sopimus on siellä olemassa, niin ei se tietysti mikään mahdottomuus ole, että se sitten joku ostaisi sen pois. Et kylään Kantolalla niin varmaan jossain sarjassa olisi käyttöä ja hän voisi nyt sitten jollain tavalla kunniakkaasti lopetella uransa täällä miesten A-tasolla, että niin ei mulla tähän oikeastaan mitään lisättävää, että ei tosta nyt kyllä enää ehkä ole kuin yksi suunta ja se on niin kuin jollain tavalla toiseen seuraan. Ikävä kyllä, Kantolassahan tosiaan niin olisi ollut ihan oikeasti potentiaalia, niin kuin tietysti Könösessäkin, mutta että Kantolahan on oikein semmoinen kulttipelaajan prototyyppi, että kuten velmiesten laulussakin sanotaan, niin maaleja ja ruumiita
Joo, pistetäänpä piilit bussiin. Sitä ennen voisi vähän katsoa sitten, että mitä tässä, tässä on lukkopeli vieraissa, sitten on tota tapparapeli vieraissa ja KK-peli vieraissa ja kaikki pelit niin 5 päivän sisään, niin siinä on aika kova vieras turne, että tota, Kalpa nyt perinteisesti on näiltä hyviltä joukkueilta vienyt pisteitä ja sitten vähän huonommilta joukkueilta ei, että vaikea kyllä sanoa, että paljonko tuosta vierasreissusta niin kuin budjetoisi, tai mikä olisi semmoinen piste odottama. Siinähän tehdään nyt sitten se tuplareissu Rauma, Tampere, ja nuohan ovat olleet usein aika hyviä reissuja myös sen joukkueen hitsautumisen kannalta, ja Kalpa on pystynyt nimenomaan näitä parempia joukkueita tai sitten niitä sarjatason tai sarjan yläpään joukkueita vastaan niin pelaamaan hyvin, ja jos yhtään niin kuin vanhat merkit pitävät paikkansa, niin veikkaa, että Kalpa pelaa erittäin hyvää ottelua siellä Raumalla perjantaina. Sitä en nyt ihan varmaksi uskalla luvata, että tuleeko sieltä voitto. No sitten tullaan Tampereelle ja siellä on Tappara vastassa ja näistä Tappara-peleistähän me ollaan puhuttu jo riittämiin. Sitten keskiviikkona tehdään uusi reissu ensi viikolla Kouvolaan ja siellä on semmoinen muuri vastassa, jota vastaan on 2 kertaa tänä vuonna hakattu päätä aika huonoin tuloksi, eli Oskari Setänen on hyvin pitkälti 6 pistettä Kalpalta näissä 2 pelaamassa ottelussa napannut. Ja sitten se viimeinen matsi sieltä seuraavasta 4 pelin otoksesta on aina vähän pelonsekaisia tunteita herättävä Saipan vierailu Niiralassa perjantaina 16. päivä. Eli nyt jos katsotaan taas Kalpan historiaa tuntien, niin aika heikosti on pelattu näitä alakasti joukkueita vastaan. Saipa ehkä tällä hetkellä voisi sanoa, että jopa selvästi liika heikoin joukkue juuri nyt, mutta kun tiedetään, kuinka vaikeaa se on ollut Kalpalla näissä Saipa-otteluissa niin kuin viimeksikin, ja sitten tuossa hiljattain oli semmoinen 2 vuoden jakso Nirlassa, että Saipa sieltä joka kerta haki sen täyden pistepotin, niin siinä taas sitten punnitaan joukkuetta, että kuinka tällainen matsi sytyttää. Et onko taistelu ilme sama kuin Nokia-areenassa, jossa on vajaat 10 000 ihmistä tai joskus jopa enemmänkin, kun sitten Saipaa vastaan väännetään 2 500, maksimissaan ehkä 3 000 ihmisen edessä, niin nämä ovat niitä paikkoja, joissa se ammattimaisuus sitten mitataan. Niin, no jos posin kautta mennään, niin tuolta me otetaan vanhaan tuttuun tyyliin Raumalta 3 pistettä ja sitten tehdään sensaatiomainen temppu ja voitetaan tämä meidän todellinen arkki, vihollinen ja päänemesis eli Tappara ja siitä saatavalla boostilla sitten tämä koko joulukuun jyrättää ihan hirveässä pisteputkessa ja lennossa, ja Makoi Makovski ja Kai Kantolakin äityy sitten näyttämään meille kriitikoille pitkään enää, että minä uskon tällaiseen, että yllätyksiäkin voi urheilussa tapahtua. Tätä me lähdetään tietysti toivomaan, ja vaikka tässä aina kriittisiä ollaan, niin totta kai nyt omien puolesta ollaan ja toivotaan sitä mitä parhaita menestystä ja Machovskillekin koppeja ja Kantolalle niitä räkämaaleja ja muuta menestystä, mutta tuota, nythän se mitataan sitten, että onko Kalpa lintu vai kala, niin nämä on niitä pelejä, joissa sitten pistepussi karttuu tai on karttumatta ja se sitten määrittää aika paljon, että
missä mennään helmi-maaliskuussa. Tämmöistä ympäripyöreitä jargonejahan tässä voi tarjota, mutta... Joo, pistetäänpä itsenäisyyspäivän lähetyspakettiin. Kiitoksia sinne ja kiitos. Uutta kohti. Moro! Moi moi!